Mä teen muuten YouTubessa ihan oikeasti tällä hetkellä sellaista videosarjaa kuin Bean Mässy perjantai, missä mä testaan kaikenlaisia epäterveellisiä asioita, juomia ja syömisiä lähinnä. Niin tota noin, tämä on nyt live-versio, koska mä en ole koskaan maistanut tämmöistä. Red Devil Energy Drink, The Taste of Energy, joka on sinänsä vähän huolestuttavaa. Että mä oon kuullut, että jos sähköä osoittaa suoraan suuhun, niin se ei ole kauhean terveellistä. Muminaa paranseasta ja ei saa selvää. Muminaa paranseasta. Sitten lisää muminaa ja... Voisiko tässä nyt ottaa semmoisen live-makutestin? Joo, se on tulossa. Mä käyn ensin, tää on builda. Vitaminoitu tauriini ja kofeiinipitoinen energia. Oletteko huomannut, että kaikki energiajuomat mainostaa sitä, että niissä, ne sisältää tauriinia? Tauriinilla ei ole minkäänlaista piristävää vaikutusta tutkimusten mukaan. Ei ole koskaan ollutkaan, ja nämä valmistajat tietää sen, mutta ne on itse tehnyt siitä semmoisen markkinointijutun, että nämä sisältää tauriinia. Niin nyt kaikki odottaa sitä. Kuin tylsää se olisi, jos siinä lukisit pelkkä kofeiini. Tämä on kofeiini. Ei vittu mitään, kofeiinia. Ei muuta. Tässä on E330. Tässä on... E150D, E163. Mä en halua suututtaa mitään terveysaktivisteja, mutta siis mä en tiedä mitään ärsyttävämpää kuin niitä ihmisiä, jotka katsoo joka, aivan mitä tahansa ostaa, niin aina pitää katsoa, niin jokainen E-koodi pitää go. Me ollaan keskusteltu jo. Niin. Nyt, tää on menty jo. Kyllä. Hei, mulla on ne muistot, ne ajanrakennan taas muuttuu. Mutta meillä on myöskin se, että katsoja kertoo meille, mitä nämä on, joten katsoja lähetä meille viestiä. Kofeiiniväri. Tässä on siis vettä, sokeria, hiilidioksidia. Ne on aika selkeä vielä. Avautumisen estoaine, tauriinia ihan helvetisti. Tässä on, sen tietää, että se on ihan helvetisti, koska tässä on merkitty nämä määrät. Niitä ei tarvitse merkitä, jos niitä ei ole ihan helvetisti. Epämääräistä muminaa. Vitamiineja C, B3, B5, B6, B2, B12. On tämmöisen tää säilyntäaineeton, että siitä jää pari E-koodia. Mutta miltä se maistuu? Eks kaikki energiajuomat maistu aivan täysin samalta? No varsinkin mulla, koska mulla ei ole hajuaistia, niin tää makupaletti on aivan vähän rajallinen. Mut päästetin takas. Energiajuomassa on oikeesti se, että niinku... Siis, limuissa on se, että niinku jos on halpislimu, se maistuu erilaiset kuin kokis. Mutta energiamassa ES maistuu aivan samat kuin mikä tahansa muu. Itse asiassa tässä on... Mä oon yllättynyt, että tässä ei ole niin kuin... Tässä ei ole mainittu mitään... Ei kun on tuossa on aromit, ei mitään sen tarkemmin, koska musta tässä on enemmän makuainetta kuin niissä muissa. Tässä on jotenkin... Tämä maistuu erilaiset kuin ES. Okei, mä olin taas stereotyyppi. Stereotypio on näitä energiajuomia, mutta tota... Tää siis... siis oikeesti tää on mielenkiintoinen, koska tää oikeesti on... Tässä on aika jopa marjamainen maku. Mä en tiedä, mikä se on se maku, mitä ne hakee Red Devil-makuista. Joo, mutta mä en tiedä, miltä Red Devil maistuu. Mäkään en hirveesti mut se on jotenkin niinku... Mut se on oikeesti niinku... Mistä tietää, että on väsynyt, kun se on... meinaa pitää energiaa oman kädessä ja koittaa ottaa hörppyä mikrofonissa? Lähestulkoon niin kuin marjamainen. Niin kuin vois olla vähän niin kuin musta herukka. Musta herukka on ehkä lähinnä se, mitä niin kuin ainakin mun suuhun tulee. Joten itse asiassa tää on huomattavasti mun mielestä raikkaamman makuinen kuin keskimäärin energiajuonti. Joten toivottavasti nääkin on sponsori. Koska tää on itse asiassa ehkä mainioimman makuinen energiajuoma, mitä mä oon maistanut. Ja hyvät katsojat, tämä ei ole maksettu mainos. Tämä ei ollut maksettu. Mä oon ihan ilmainen mainos. Mä sain tän ilmaiseksi, eli tää oli ilmainen mainos. Mut ei, joo, itse asiassa mä olen positiivisesti yllättynyt, koska normaalisti nämä nyt eivät ole kauhean kehuttavia, joo, hyvin tehty. Toiks ne virolaista Suomesta? Mä just katoin tätä, tää on England UK. Tää on next level shit. Tää on tullut niinku Englannista Suomeen, sit Suomesta pikalennolla Espanjaan. Mutta tää selittääkin Ultra Premium Brands Ltd.
tulee olemaan Rolls Royce. Niin, sen takia se maistuu hyvältä. Mutta joo, ei, tää oli positiivinen yllätys tähän. Siis mikä on niinku energiaomissa niinku ultra premium? Kun niinku, eikö tääkin maksaa aika samalla lailla, saman verran kuin joku ES? Vähän ehkä kalliimpi. Mulla ei ole mitään hajua. Meneekö se niinku energiaomissa niinku premiumin ja sitten aivan paska niinku raja siinä, että se maksaa sentin enemmän? No, siis mä oon ES:ssä juonut vaan kerran, joo, sitä tekee musta huonon assemblylaisen, mutta mä juon energiajuomia täällä vaan silloin, jos mä saan ne ilmaiseksi, ja mä oon saanut vaan kerran ilmaiseksi ES:ssä. Siis mä istun tuolla mun konepaikalla, niin tai siis silloin kun mä oon assemblylainen, niin tämä Espanjassa, mutta silloin kun mä istun, mä en oo ostanut kertaa, mitä mä nyt täällä sun pari vuotta käynyt, mä en kertaakaan ostanut yhtään energiajuomia täältä, koska sieltä tulee aina joku, joka tuo siihen. Joo, siis no, yleensä täällä tulee niin kun, no mä vein ton hiljapotetun lähdeveden, yleensä tulee jotain kolaa tai sellaista, mutta joo, se oli hyvä.